Hyvät kuulijat, eiköhän me aloitella piimilihan tulevaisuuskeskustelu. Minun nimeni on Antti Veräläinen ja toimin tässä Piimikarjan kasvattajien liitossa puheenjohtajana, joka tämä tilaisuuden järjestää. Haluan toivottaa teille erityisesti panelistit, jotka tähän olette valmistautumaan ja sitten yleisö myöskin osallistumaan toivon mukaan keskusteluun ja oikein lämpimästi tervetuloa tänne Jyväskylään. Koska aika on lyhyt, mitä tähän käytetään tänään tähän piimilihakeskusteluun, niin sitä suurimmalla syyllä on lupa puhua tässä tilaisuuden avaussanat hyvin lyhyesti. Kuitenkin, jos piimilihasta puhutaan, niin aika usein meillä keskustelu pyörii vaan, että puhutaan naudasta ja naudanlihasta ja tuotetuista tonneista, mutta kuinka paljon kuluttajat viime kädessä tietävät, mitä on pihviliha? Me pihvin tuottajat, viljelijät, olemme syystäkin ylpeitä tästä tuottamastamme erinomaisesta tuotteesta, joka perusta on kestävä. Toivon, että aiheesta käydään täällä tänään hyvä ja vilkas keskustelu ja että erinomainen tuote pihviliha saa ansaitsemansa huomioon. Oikein mukavaa paneelia ja hauskaa päivää täällä Jyväskylässä teille muutenkin ja pidemmittä puhetta annan puheenvuoron Heikki Hakala. Joo, hyvää päivää ja tervetuloa. Hauska nähdä täällä konearvian melkoisessa hyörinässä. Ainakin itse huomasin, että parkkipaikat alkoi olla jo aika kiven takana tuossa ennen 10 jälkeen, että väkeä on liikkeellä ja täälläkin tästä Piimikarjasta kysymyksestä kiinnostuneita ihmisiä hyvää joukkoa. Meillä on erittäin hyvät keskustelijat. Mä uskon, että tämän keskustelijaporukan kanssa voidaan tarkastella Piimikarjan asioita kaikilta sellaisilta kulmilta, jotka on tärkeitä ja ilman muuta me varataan tilaisuus myös teille, hyvä yleisö, tehdä kysymyksiä. Täytyy ensimmäisen kysyjän kohdalla sitten kokeilla, että onko tämä akustiikka sellainen, että kysymys kuuluu ilman mikrofonia vai tuodaanko mikrofoni, mutta mikrofonia liikkuu kyllä. Mutta lähdetään liikkeelle ja mä pyydän ensimmäiseksi tähän eteen Mikael Hultmonin, joka on ollut MTK:n puheenjohtaja, mutta varmaan tällä hetkellä on maanviljelijä ja karjankasvattaja ja niinpä hänellä on, oliko sulla Saroleita ja Highlander. Tervetuloa. Millaiset edellytykset Piimikarjan kasvatuksessa Suomessa tällä hetkellä on? No voidaan sanoa, että en täytyy sanoa Hereford. Joo. Voisi sanoa niin, että meillä on oikeasti parhaimmat edellytykset maailmassa siihen, koska meillä kasvaa nurmi, katsoo kesää, niin erityisesti tämäkin kesä, niin jatkuvasti nurmi kasvaa ja niillä kauestalla, kun kaupunkilainen eksynyt tietää, niin tänä kesänä leikattiin nurmikkoa koko ajan. Joten se, että meillä on sellaiset olosuhteet, että nurmi kasvaa yötä päivää, ja se on juuri sitä, mitä sitten käytetään itse asiassa sitten kasvatuksessa hyväksi sitten pitkänä talvena. Vettä riittää ja sitten meillä on vielä niitä alueita, järven rantoja ja näitä, joita voidaan käyttää sitten myös hyväksi. Joten kysymyksiä sitten parhaimmat olosuhteet maailmassa. Miten se muuten eroaa toisistaan kasvattajan näkökulmasta Hereford ja Highlander? Highlander, se on sellainen pitkäsarvinen, karvainen, vähän niin kuin sinä. Se ei tarvitse navettaa, se on ulkona, metsä on sen suoja. Se on hyvin vähärasvainen se liha. Jokainen rotu niin lihalla on omat ominaisuudet ja varmasti näistä keskustellaan täällä tänään. Ja sitä me toivotaan juuri, että kuluttajat oppisivat valitsemaan juuri sen pihvilikan lihan, josta he tykkää eniten ja sitä kautta saa. Kuinka sulla on valtarotuna? Meillä on nyt yhtä paljon suunnilleen ja sanoisin, että Highlandin jauhelia ei hakkaa mikään, mutta sitten kun mennään paisteihin ja fileisiin, niin Hereford on paras. Hyvä. Tervetuloa käristaan.
Ja sitten seuraavaksi meillä on Juha Grön, joka on Atrian toimitusjohtaja ja tietysti edustaa täällä tämmöistä isoa lihataloa. Ja kysytäänpä tämmöinen tervetuloa-kysymys, että millainen rooli Pihvikarjalla on Suomen lihateollisuudessa? Hyvä rooli. Tilannehan on se, että Suomessa kulutetaan naudanlihalla 80 miljoonaa, 100 miljoonaa kiloa vuodessa ja 80 miljoonaa kiloa tuotetaan. Ja vaikka tonneista ei saa puhua, niin tosiaan on tietysti se, että lypsylehmien lukumäärä on koko ajan laskussa. Ja se, että me saadaan kuluttajille korkealaatuista suomalaista naudanlihaa, niin entistä suurempi osasta pitää olla pihvilihaa. Ja tietysti kuluttajien monimuotoistuvat odotukset ruoasta, niin ne myöskin antaa meille mahdollisuudet. Pihviliha ei tule milloinkaan olemaan sitä halvintaa tähän, vaan se on pikemminkin päinvastoin. Mutta on ihmisiä, jotka on siitä myöskin valmiita maksamaan. Ja kun me pidetään yhdessä huoli siitä, että me ei tuleta kuluttajille pettymystä, niin tulevaisuus on hyvä. Joo, ole hyvä. Ja sitten kaupan puolelle Antti Oksa on SM:n valikoivan päällikkö ja paljon vartijana tässä ketjussa. Jos nyt on näin hyvin, miksi pihvilihaa ei tahdo löytää, tai miksi sitä tahdo löytää kauppojen hyvin? No joo, se on ihan totta, että vois paremminkin löytää tiensä sinne. Eli kyllä mä näen, että pihvikarjan lihassa on ihan hirveän paljon semmoisia nykypäivän kuluttajaa kiinnostavia elementtejä. Ihan edelliseen puhujaan viitaten, niin nythän ruoanlaitto kiinnostaa ihmisiä enemmän kuin koskaan ennen. Grillaaminen kiinnostaa ihmisiä enemmän kuin koskaan ennen. Makua, laatua arvostetaan. Ollaan kiinnostuneempia, mistä ruoka on peräisin. Kotimaisuutta arvostetaan, paikallisuutta arvostetaan. Tämmöisiä kasvollisia tarinoita tuotteiden takana arvostetaan. Ja pihvikarjan lihassahan nyt tällä hetkellä on tämmöinen suora myynti, tilamyynti, erilaiset ringit ja muut niin aika korostuneessa asemassa, eli ikään kuin tämmöiset vaihtoehtoiset jakelukanavat. No, miksi näin on, niin en tiedä, siellä varmaan monta syytä, mutta kyllä me kauppana oltaisiin tosi kiinnostuneita käymään sitä keskustelua, että miten voitaisiin paremmin viedä tuotteistaan ja löytää se pihvikarjan liha myös sinne kaupan hyllyjä kohtaamaan sitten ne, niin jokainen suomalainen, joka ruokakaupassa käy. Eikö se ole aika selkeä se syy, että miksi niitä rinkejä on arvostetaan suoramyyntiä, että tuottaja saa selvästi paremman kilohinnan sille tuotteelle kuin pistämällä sen järjestelmän sisään? Voi olla, että tuo on hyvinkin tärkeä asia tässä. Ja tosiaan ne on tosi hienoja ilmiöitä ja juttuja, tilamyyntiä ja muu. Kuluttaja pääsee ostamaan suoraan alkulähteeltä, niissä ei ole mitään pikkaa, mutta tosiaan lähinnä mun pointtini on se, että mä näen sille ison kasvupotentiaalin myös ihan ruokakaupan tuotteena, joten jos haluaa viedä alaa eteenpäin ja niin kun jopa moninkertaistaa tuotantoja, niin sitten kannattaa sitten tämän koko ruokaketjun miettiä, miten myös se kanava olisi hyödytettyä paremmin. Siitä on tänään tarkoitus kuva. Mitäs se minkki, niin kello siellä kolmella toi. Ja sitten vähän ehkä tämän niin kuin lihaketjun ulkopuolisia näkemyksiä. Ensimmäisenä meille tulee Janne Peliö, joka on Sitrassa johtava asiantuntija. Sitralla on käynnissä sellainen Maatila 2.0-hanke, jossa pohditaan sitä, että minkälainen tämä suomalainen maatalous, maatila tulevaisuudessa on. Niin, Janne, minkälainen se suomalainen maatila ja se karjan kasvatus, mitä se näyttää tulevaisuudessa? Kiitoksia. Ehkä ihan lyhyesti summata, niin totta kai suomalaisen lihantuotannon ja maatalouden tulevaisuuden näkymät on ehkä loppupeleissä paremmin tällä hetkellä kuin mitä ehkä niin kuin ihan viimeiset vuodet antaa olettaa. Vaikka tuossa alussa kuultiin aika positiivisia näkemyksiä siitä, että missä tällä hetkellä mennään ja että olosuhteet on maailman parhaalla tasolla ja tavalla, niin kyllähän loppupeleissä, jos me katsotaan hintakehityksiä tai kannattavuuskehitystä, niin se on ollut aika ikävää luettavaa viimeisten vuosien aikana. Mutta jos me otetaan vähän katsontokanta parikymmentä vuotta eteenpäin, katsotaan globaalia isoa kuvaa, niin väestömäärän kasvaessa paljon lisää ihmisiä tulee globaalisti niin nousemaan keskiluokkaan. Se tarkoittaa sitä, että niiden kulutustottumukset tulee lähentymään meidän nykyisiin länsimaisiin kulutustottumuksiin. Globaalissa kuvassa tämä tarkoittaa niin voimakasta kysynnän lisäystä erityisesti lihatuotteille, mutta yhtä lailla niin kalatuotteiden kanssa on voimakkaas lisäyspotentiaali.
Mutta sitten jos me katsotaan länsimaita, joissa kulutus etenkin lihan osalta on monen viime vuoden aikana ollut aika lailla tasainen, niin se ei välttämättä hirveän paljon tule siitä muuttumaan, koska voidaan puhua suhteellisen saturoituneista markkinasta ja stabiilista markkinasta. Mutta se, mikä on nyt tällä hetkellä nousussa, niin kuin vähän tuossa aikaisemminkin sanoin, siis kaikki tämmöiset lähiruokatrendit, ruoan puhtaus, jäljitettävyys, laatu, nousee tosi voimakkaasti ihmisten ostopäätöksessä pinnalla. Ja siinä tulee nousemaan myös totta kai tämä ilmastonmuutos ja ruoan ilmasto- ja ympäristövaikutukset. Että tämmöiset globaalit ilmiöt, jotka alkaa tosi voimakkaasti tulla kuluttajien ikään kuin eettiselle agendalle, niin kuluttajat haluaa myös sitten niin kulutusvalinnoilla tehdä sellaisia päätöksiä, jotka sitten tavallaan niin edistää puhtaampaa tuotantoa. Ja siinä, jos me vedetään sitä niin kilpailua Suomen ja Suomessa tuotetun lihan kanssa versus sitten niin globaalisti tuotettu liha, niin vaikka se hintapiste saattaa olla tällä hetkellä hyvin negatiivinen tai vähän ehkä huonossa positiossa, niin nimenomaan se laatupiste ja laatutietoiset kuluttajat on suomalaisen niin kuin maatalouden tulevaisuuden näkyvissä se kirkas majakka. Joo, ja jatketaan tästä. WWF:n ohjelmanjohtaja Jussi Nikula tietysti työnsä puolesta tarkastelee nimenomaan sitä, että miten karjakasvatus suhtautuu niihin ympäristöhaasteisiin, joiden keskellä me tälläkin hetkellä elämme. Niin, Jussi, mitä pitää ottaa huomioon, että lihakarjakasvatus on tasapainossa ympäristön kanssa? Kiitoksia. Siinä tasapainossa tietysti kaksi keskeistä tekijää on sekä laatu että määrä. Ja määrän suhteen yleisesti lihan kulutuksessa, kun puhutaan, niin, ja yleensä ruokavalinnoissa, niin jos pelataan sitä kaikkeen yksityiseen kulutukseen, niin ilmastovaikutusten osalta ruoankulutus on siellä perinteisesti asuminen, liikenne ja ruoka on kolme suurinta. Asuminen on tällä hetkellä ilmastovaikutusten kannalta suurin, mutta ruoka ja liikenne samassa niin kuin joukossa. Ja sitten jos me katsotaan vesivarojen käyttöä globaalisti ja myös Suomessa vaikka rehevöitymisen kannalta, niin maatalous on siinä määräävässä asemassa. Ja sitten jos me katsotaan luonnon monimuotoisuuden säilyttämisen asiaa ja vaikkapa metsäkatoasiaa, niin globaalisti ne ruokavalinnat on siinä myös määräävässä asemassa näistä kulutusvalinnoista. Eli se lihan kulutuksen määrä on keskeinen kysymys, ja siitä meidän tulisi saada alaspäin, jotta me näitä kaikkia globaaleja suuria ympäristöongelmia saataisiin vähennettyä. Sitten sen jälkeen, kun me ollaan siellä laadussa, että mitä lihaa kannattaa valita, niin pihvikarjan niin kun semmoinen hyöty, jota oikeastaan millään muulla maataloustuotannon muodolla ei ole, niin on se positiiviset monimuotoisuusvaikutukset, mitkä tulee sitten laidunnuksesta, ja erityisesti jos laidunnetaan sitten luonnonlaitumilla ja perinnemaisemilla, niin se on yksi tärkeimmistä tekijöistä, se laidunnus oikeanlaisissa paikoissa, että pystytään ylläpitämään maatalousluonnon monimuotoisuutta. Sitten taas se heikompi osuus on se suurin hiilijalanjälki kaikista ruokatuotteista. Siinä on niinku, sit se tasapainoilun tilanne, mutta noin yleisesti tiivistettynä sanoisin, että kun katsotaan kestäviä ruokavalintoja, niin lihan osuutta pitäisi saada siellä alaspäin, mutta sitten lihavalintojen sisällä niin se luonnonlaitumelta tullut pihviliha on aika selvästi niin parhaimmasta päästä. Siis onko kyseessä pieni paha vai onko se kuitenkin vähän hyvä? Niin, elämähän ei ole mustavalkoista, eli niin kuin pieni paha ja hyvä ja kaikki nautinnot ja muut tulee aina vähän samassa paketissa. Kysymys on laadusta ja määrästä, niin sanoisin tässä aina. Että kyllä niin kuin nauttia pitää ja ruoasta pitää nauttia ja niin kuin pihvi niin kuin sitä tykkäävälle tekee kyllä hyvää. Se on niin ihan hyvä asia. Kysymys kuinka paljon ja miten se on tuotettu. Ja voidaanko sitten ehkä luopoista mustaliasta ja korvata sitä vaikka se on kiinni. Tähän varmaan palataan. Kiitos.
Ja sitten on Susanna Koski, kokoomuksen kansanedustaja. Ja Susanna tietysti kansanedustajana pohtimaan sitä, että mikä voisi olla valtion rooli. Onko valtiolla joku rooli, pitäisikö sen jotenkin muuttua, kun puhutaan lihakarjan kasvatuksesta? Kyllähän valtiolla on aivan keskeinen rooli kaikessa, siis kun puhutaan ylipäätään syömisestä ja siitä, että mitä syödään, millaista politiikkaa harjoitetaan, koska kaikki se, mitä meillä on lautasella joka päivä, niin kertoo paitsi siitä meidän yhteiskunnasta, historiasta, luonnosta ja kulttuurista ja identiteetistä, niin, ja se heijastelee myöskin omaa aikansa arvoja ja asenteita. Mutta se rooli, mikä valtiolla on, niin on mun nähdäksi ensisijaisesti se, että pidetään huoli siitä, että on sellainen toimintaympäristö, jossa toimiminen on niin kuin mahdollista erilaisille toimijoille. Se on vakaata ja ennustettavaa toimia siinä ympäristössä, josta valtio osaltaan huolehtii paitsi kansallisella politiikalla, myös kansainvälisen politiikan, puhutaan lähinnä EU-politiikasta ja yhteisestä maatalouspolitiikasta siinä kontekstissa. Mutta myöskin se, että kun meillä on tämä konsepti nimeltä hyvinvointiyhteiskunta, jossa arvostetaan kansanterveyttä ja turvallisuutta, niin kotimainen ruoka ja sen tuotanto on mun nähdäkseni myös sitä. Ja silloin kun me ollaan päätetty arvostaa sellaisia tekijöitä, mitä suomalaisella tuotannolla, myös karjankasvatuksella on, ja puhutaan siis laatutekijöistä, korkeista hyvinvointistandardeista ynnä muista laatuvaatimuksista, jotka on siis kansainvälisesti verrattain korkeammalla kuin muualla, esimerkiksi Euroopassakaan tuotetulla lihalla, niin silloin on niin kuin syytä valtionkin toimissaan ja politiikassaan huolehtia siitä, että tälle lisäarvolle, tai että sitä kannattaa aina tuottaa, jos kerran sitä halutaan. Sepä, kiitoksia. Ota tämä mikki, se on se kunnallinen siinä. Hyvä. Tästä lähdetään liikkeelle ja itse asiassa vähän palaisin Mikael Humorin kyllä, että ikään kuin luonnonolosuhteet Suomessa on erinomaiset karjankasvatukselle ja karjankasvatukselle, mutta mä olen tämmöinen myös, että omalla tilalla siitä on aika pitkälti suoramyyntiin. Ja miksi olet tehnyt tämän valinnan? Miksi suoramyynti? Tällä hetkellä, jos myy teurastamolle, niin saa 3-4 € kilo. Jos myy itse, niin se hinta jää 8 €, 7-8 €. Ja silloin on vähentänyt kaikki kuljetukset, teurastukset, pakkaukset ja takaisinkuljetukset, myynnit ja kaikki. Joten valitettavasti niin paljon kuin sekä Atria että näitä muita lihataloja ja kauppaa arvostaa, niin ei voida enää toimittaa sitä. Käytännössä tarkoittaa sitä, että lihakarjan kasvattajan näkökulmasta järjestelmä ei toimi. Silloin ei pidä valittaa, vaan täytyy luoda uusia järjestelmiä ja laittaa poiset paineita. No miten tämä järjestelmä, voisiko se toimia? Kyllä mä uskon, jos mun oma toiminta, en ole teurastaja, enkä jatkojalostaja, enkä pakkaaja, enkä myyjä, jos mä pystyn tekemään sen tehokkaammin, niin kyllä varmaan pystytään myös sitten ottaa enemmän irti tästä ketjusta myös tehokkuudessa, että sitä kautta maksaa enemmän tuotteelle. 5 € lihat menisi jatkojalostukseen. Siitä se on kiinni. Siitä se on kiinni. Miten se hakee, mitä kuulostaa? Suomessa on kuitenkin aika keskittynyt erityisen teollisuuden lihatjalostuksesta. Suomi on pieni markkina ja se johtaa siihen, että vähän voisi olla toimialalla aika keskittyä, jos haluaa niin semmoista pistää yläreille, että tämä numeroa saaminen aika keskittyä tämä toimintaminen, mutta tuossa Hulborilla ratkaisu hienosti tämä asia, että hänellä on varmasti hyvä asiakaskunta, joka on valmis maksamaan näistä hyvästä tuotteesta kunnon hinnan ja olettaa sitä tuotteesta on tehty erittäin järkevästi, että sillä menee puolittaa kymmeniä kiloja tavaraa niin kerralla yhdelle asiakkaalle, jolloin saa hyvän hinnan jauhelihalle, saa hyvän hinnan etuselälle lavalle, kun taas sitten
kuluttajahinnat nousee, niin on, totta kai. Pelkästään sitä kautta. Se on aina tie, ei ole mitään muuta. No se näin suomalaisetkaan kuulostaa kyllä todella pitkältä tieltä. Se on pitkä tie, mutta se on vaan mitä kuluttaja on näistä meidän tuotteista maksaa, kuinka me ostaa markkinoinnissa, kuinka me ostaa tuotteistuksessa, mikä on meidän tuotannollinen tehokkuus, prosessin hallinta. Sitä kautta se tulee se tuottajan hinta. Onko siinä teille mitään ilmastotappioita, että se on oikeastaan tämmöinen mulkintekijä ja käyttö lahjoittaminen muuta? Ei me olla mulkintekijöitä, ei missään tapauksessa. Tämä tuote, mistä nyt puhutaan, ja tämä lihapiha, niin tämä ei missään tapauksessa ole kuluttaja. Mutta siinä on niin se sellainen tavallaan kimu siihen, että se kääntyy kuluttajaksi. Mutta tässä tämä suoraan, niin siinä on parhaimmillaan, kun on hyvä vakaa asiakaspohja, niin se on parhaassa tapauksessa mahdollista. Väitän, että se ei missään tapauksessa ole. Tässä on yksi, palaan vielä viikkoisen, vähän suoraan Mikaelin puolelle. Pihipäädyssähän on yksi sellainen aika kiinnostava ominaisuus, joka on vähän sillä lailla onnistunut, tai sillä, että se on vähän harhaanjohtavaa, että lihakarjan erityisen hyvät ominaisuudet korostuu niin huonossa huonosessa. Jauhelihassa, keittolihassa, tämän tyyppisissä, ja sitten kun mennään pihveihin tavallaan fileisiin, niin sitten tavallaan se laatu tasaantuukin. Eikö niin? Joo, se liha, siitä sehän voi monessa eri tilanteessa pilata. Ja silloin kun puhutaan eri roduista, niin eri roduilla on eri ominaisuuksia. Joten Highlandista on vaikea saada sitä kaikkein parasta pihviä. Ja sitten taas kun se menee eteenpäin, niin se voi pilata myös sitten, kun se kuljetetaan sinne teurastamoon. Miten se eläin stressaantuu siinä, onko pitkä kuljetusmatka ja näin. Ja millä tavalla sillä teurastamolla sitä eläintä käsitellään. Siinä sen lihan pH voi muuttua. Sen jälkeen riiputetaanko sitä lihaa, miten pitkään, 6 viikkoa, tuskin niin pitkään kukaan voi. Että saadaan se varmasti niin kuin murjaksi se liha. Ja sen jälkeen, että se kylmäketju pelaa koko matkan. Sitten sen jälkeen, kun se kuluttajalle kerrotaan millä tavalla juuri tätä lihaa, on se sitten soppaliha tai karjalan paisteet, ihan mitä vaan, niin se jokainen liha vaatii sen oman käsittelyn, että se voi siinä vaiheessa vielä pilata. Ja sitten se voi pilata vielä lopuksi siinä, kun vieraat tulee myöhässä tai se on liian pitkä, että ne vaiheet on niin monet, että tämä koko ketju täytyy toimia, tämä koko rivi, mikä tässä istuu, että jokaisessa vaiheessa se voidaan pilata tai se voidaan myös parantaa joka vaiheessa. Kyllähän säkin joudut tietysti sen ketjun kuljettamaan, että sä viet teuraaksi, niin tulee sieltä takaisin sitten tavallaan tilanneeksi niin. Sillähän ei mahdu mitään. Laitonteurastus ei ole. Ei, jos yritin sitä viime viikolla keskustella ja komissio, joka on nyt tehnyt päätöksen, se ei ole mahdollista. Ainoastaan jos mä ensin ammun jalan poikki siitä elämästä, silloin mä saan hätäteurastaa sen, mutta se on laitonta. Niin, Antti, on tässä kysymys. SY-maa tietysti on kuuluisessa halpuuttamisessa, joka on tietysti toistavan huonon suomalaisen sanan, joka tietysti kuvalla ikään tavoite, mikä oli varmaan tavoittekin. Nyt tässä jos puhutaan jo tästä kysymyksestä, että millä edellytyksillä tiivikarja voisi päätyä kauppaan ja teillä on tämmöinen vahva kampanja päällä, niin ne on vähän ristiriitaisia. On. No ei mun mielestä missään nimessä, että ihan samaan aikaan kun pyritään alentamaan ruoan hintatasoa yleisesti myyvän ja siis sitä kaupan osuutta laskemalla, niin koko ajan pyritään parantamaan meidän valikoimaa, meidän laatuvielikuvaa, tuoreutta, että ne on kilpailutekijöitä ihan yhtä lailla. Ja tosiaan jokainen mun mielestä niin kuin tuottaja tavallaan niin itse valitsee sen oman liiketoimintamallinsa ja hakee ne keinot siihen niin kuin kannattavuuteen ja kilpailukykyyn ja sitten tämmöistä niin järjestelmärikki juttua, niin vähän jotenkin en oikein ehkä itse niin ajattelee, että on niin monia vaihtoehtoisia jakelutien ratkaisuja ja mehän kaupassa tosiaan nähdään niin, että tämän tyyppisellä tuotteistuksella on ilman muuta se niin kuluttajatarve, että semmoista me tarvitaan niin valikoimiin, tuleeko se sitten täällä niin herra Grönin putiikin kautta vai suoraan herra Kuluntorin kautta vai sitten jonkun muun yhteistyökuvion kautta, niin ne on kaikki ihan niin kuin niitä keinoja. Ja jos se tulee sitten täältä herra Grönin putkin kautta, niin sitten tosiaan eniten varmasti ratkaisee se, että miten se asia ja tuotteistus saadaan tuotteistettua, brändättyä niin, että siinä on niin iso lisäarvo, että kuluttaja on niin
kuin halukas ostamaan sen ja tietyllä euromäärällä niin, että se koko putki sinne alkupäähän asti voi toimia kannattavasti. Teillekin on kuitenkin tämä jäljittävyyskysymys tullut jo aika paljon, että koko ajan tulee lisää tuotteita, jos tavallaan se tuotteet tiedetään kauan tulee. Joo, ilman muuta. Tämä on tosiaan niitä ihan nousevimpia ruokatrendejä, että ihmiset haluaa tietää, mistä se syömänsä ruoka on peräisin ja tosiaan tämmöiset kasvalliset tarinat siitä tuotteen takaa niin kiinnostaa kuluttajia. Esimerkiksi Aatenilahan on tehnyt hienoa työtä taas lihateollisuudessa tämän läpinäkyvyyden ja jäljitettävyyden edistämiseksi. Miten Janne, sä puhut tuossa vähän jo siitä, että tämmöiset isot trendit tavallaan näkyy. Myös jotenkin tuntuu tällä hetkellä, että isot trendit ei ihan tue. Tai sanotaan, että meillä on 5-20 aikana lihakuusta kadon talvella. Suomessa se pienellä tapikkoilla joka on pohjoismaisista tanssapäivällä avoin. Mutta että näyttää siltä, että kokonaisuus ei ole enää kovin paljon laskussa. Ja on tällä hetkellä myös vähän tämmöinen lihavastaan trendi myös mediassa. Kyllä se. Vihreä voisi palaa. Nyt palaa. Kyllähän vähän nyt näyttää. Jos me katsotaan ihan näitä uusimpia ruokatrendejä, että mihin suuntaan me nyt liikkumassa, niin esimerkiksi tämä nykykaura on yksi erinomainen esimerkki siitä, että miten tämmöinen kasvipohjainen proteiini on tullut voimakkaasti markkinoille, ja sehän on nyt loppuun niin käytännössä teilläkin lähes kaikista toimipisteistä jatkuvasti. Et siitä on pitkä aika, että yksikään lihatalo ei pystynyt tekemään semmoinen lanseerauksen, missä niin se merkittäisi täysin käsistä. Mutta se kuvastaa nyt tätä ehkä tämän ajan kuvaa, että mihin suuntaan kuluttajatottumukset on menossa, plus sitä, että totta kai tämmöisen uuden pienen tuotteen tuotantoerät on hyvän pieni. Mutta se kuvastaa nimenomaan sitä, että millä tavalla on löydetty semmoinen todella toimiva, voimakas ja vetovoimainen markkinarako, mihin on sitten pystytty positioimaan se tuote siihen markkinoille tosi hyvin. Ja tämä on semmoinen trendi, mikä näyttäisi olevan yhtä lailla globaalisesti mennyt. Jenkeissä on tosi monta semmoista kasvipohjaista proteiinia tuottavaa firmaa, jotka on saanut tosi suurta rahoitusta tämmöiseltä venture capitalisteilta. Ja se näyttää siltä, että siellä on ymmärretty tai lähdetty surffaamaan tällä samalla aamulla, että nämä tuotteet on tulossa kuluttajia pöytään yhtä lailla. Se ei tarkoita sitä, että täysin tai ei suurelta osin tiputtaisi lihaa pois valkoisilta, mutta tarkoittaa sitä, että tuo uuden ekstension tai lisäyksen kuluttajien viikoittaiseen ruokarytmiin. Ja se on semmoinen, mitä totta kai täytyy pitää silmällä, että mihin suuntaan se on menossa. Että jos mun täytyisi leikata, niin trendejä totta kai tulee ja menee, mutta tämä on semmoinen trendi, joka tulee voimistumaan kuin heikkenemään. Sitä ajan muutamat asiat, siinä on totta kai nämä ilmasto- ja ympäristönäkökulmat on yksi. Sitten ihan puhtaasti tämmöinen terveyspainotteisuus, lihan välttäminen ruokavaliosta terveyssyistä tai muista eettisistä syistä, niin nämä on semmoisia, jotka on urbaanissa kaupunginympäristössä kovasti nousussa. Ja kyllä tämä tulee tuossa jatkossa. Miten te sillä maataloudella 2.0, kerro, mikä se tavoite on? Miten se tulee näkymään suomalaisille viljelijöille ja kuluttajille? Joo, itse asiassa se on meillä vasta esivalmistelussa. Me tällä hetkellä tehdään tausta-analyysiä siitä, että mitä se kenttä näyttää ja mitä me voitaisiin tulla tekemään siinä kentässä. Ja tässä kentässä on monia tiettyjä haasteita, jotka on osa meillä on Suomessa kotitekoisia, jotka liittyy meidän omiin markkinarakenteisiin, tuotantoketjuihin ja markkinoiden neuvotteluvoimaan ja sitten toisaalta myös regulaatioon, mutta osa on näitä globaaleja haasteita. Ja jos me lähdetään siitä, että meidän tahtotila on, että suomalaiset maatilat oikeasti menestyy todella hyvin tulevaisuudessa, niin se tarkoittaa sitä, että tuotteista saatavaa hintaa pitää saada ylöspäin. Lähdetään etsimään keinoja siihen, että miten se saadaan tehdä, miten se saadaan tapahtumaan, mutta toisaalta sitten yhtä lailla tuotantokustannuksia pitää saada alaspäin. Ja siinä tulee nämä uudet teknologiat. Täälläkin, kun vähän kävi pyörimässä messualueita ympäri, niin onhan siellä hirveän paljon tosi moderneja huipputeknologiaa tarjolla. Mutta se, että millä tavalla iso data, sensorit, dataperusteinen toiminnanohjaus, miten tämmöiset uudet liiketoimintamallit ja liiketoiminnan operatiivimallit tulee sinne maatilatasolle, niin se on semmoinen, mitä me katsotaan aktiivisesti, että jos sitä voitaisiin lähteä jollain tavalla edistämään. Haasteena totta kai on se, että se vaatii isoja investointeja, jos lähdet kehittämään koneita, laitteita ja datapankkeja. Ja tällä hetkellä sitten se taloudellinen kannattavuusperusta ei ole paikallaan. Mutta tässä sitten on kaltainen tämmöinen yleishyödyllinen toimija, jotka haluaa viedä asioita eteenpäin ja kiinni tulevaisuuden mahdollisuuksiin.
mahdollisuuksia, niin voi olla haluamassa niitä ovia ja tuomassa niitä päiväyhteeniä, että siellä löytyy niitä hyviä ratkaisuja ja ajatuksia. Ja tuohon vielä, vaikka puhuinkin jo pitkästi, mutta kuitenkin niin yksi sellainen asia, että Suomessa on totta kai vähän vaikeaa aidosti lähteä globaalisti viemään niin puhtaasti elintarvikkeita ulospäin. Mutta jos me pystytään kehittämään niitä teknologioita, millä me voidaan parantaa meidän omia tuotantoprosesseja tai sitten niin lihan päätymistä tuottajalta lautaselle, niin ne on sellaisia asioita, mitä on helpompi lähteä viemään ja niissä ne globaalit markkinat on tosi iso. Että jos me pystytään ratkaisemaan meidän lokaaleja ongelmia niin täällä, niin me voidaan niiden avulla sitten päästä käydä niihin suuriin globaaleihin markkinoihin. Mun on käsitys kyllä, että kauraan on nyt sellainen tuote, joka on niin lähes aika vahvaa vientiä. Mutta Jussi, teidän tietysti tarkastelee asioita hyvin globaalisti, mutta Suomessa aika useinkin esiintyy myös kantaa, että me ollaan vähän eri tilanteessa. Ollaanko eri tilanteessa? Niin, ollaan ja ei olla. Suomessa joskus keskustelu on sellaista, että kun puhutaan yleisistä globaaleista trendeistä, mitä tässäkin on tullut esiin, että väkimäärä kasvaa, pallo pysyy ihan saman kokoisena kuin se nyt on. Ja nyt esimerkiksi metsäkato etenee liian kovaa vauhtia. Ja sitten puhutaan ruokavalintojen ympäristövaikutuksista, niin välillä kuulee sen, että mutta meillä on täällä erikoistilanne, ettei tämä koske meitä. Niin, että on saatavissa ja näin edelleen. Ja meillä on siis etuja. Meillä on, vaikka tämä vesiasia sit on niin kuin hyvin saatavissa ja niin kuin, sen käytön vaikutuksia hillitään parhaan mukaan, mutta silti niin kuin vaikka vesistä vaikutukset kuitenkin niin kuin pääosin tulee maataloudesta, että tavallaan nekään niin voidaan ratkaistua ja niiden vähentämiseen yksi keino on myös lihankehityksen vähentäminen. Ja sitten jos me katsotaan niin kuin koko ketjua, tai siis koko niin kuin lihaskaalaa, niin on mielenkiintoista puhuttu tästä niin jäljitettävyydestä, niin kyllä niin kuin lihojen välilläkin on ympäristövaikutuksista niiden eri luokissa todella paljon eroja ja sitten myös sen jäljitettävyyden mahdollisuuksissa, koska kun se jäljitettävyys käsitetään niin, että tiedetään, missä se eläin on kasvanut. Meille jäljitettävyys on sitä, että kun esimerkiksi niin suomalainen sikaisen ympäri syö soijaa käytännössä valkuaisperunaa, niin jäljitettävyys tarkoittaa sitä, että tiedetään, mitä ne on syöneet ja mistä se on tullut. Eli käytännössä niin meillä ei keskimäärin ole ihan hirveän hyvää varmuutta siitä, etteikö Suomessa kasvanut sika tai silkka ja sen rehuntuotanto aiheuttaisi metsäkatoa Etelä-Amerikassa. Silloin niin se vastuullisuus väite on vähän tyhjä, jos tämmöisestä esimerkiksi on tietoa. Eli siinä mielessä niin kuin, tavallaan ihan jossakin on paremmat pidetty kuin tämmöistä. Eli ihan yleisellä tasolla usein puhutaan siinä lihan määrässä, ja se on aivan keskeinen kysymys. Mutta sitten siellä tosiaan niin lihojen välillä on isoja eroja. Miten kun ihan otit tuon soijan tuossa esille, niin kysyn sitä, että kun aika usein niin kun, aika selkeästi sanotaan, että soija on ainakin keskeinen lihaton ollut proteiini, mutta kuitenkin tämä soijan tuotanto on globaalisti aika iso ja ongelmallinen kysymys, ja sitä kuitenkin koko ajan tarvitaan keskustelua ihan vaihtoehtoisesti. Itse asiassa oikeastaan syy siihen, miksi sitä on tarjottu niin paljon ihan vaihtoehdoiksi, niin johtuu siitä, että meillä ei ole ollut näitä kahta tuotetta esimerkiksi, mitä meillä nyt on, vaikkapa se nyhtökaura ja se härkis. Se on ollut niin ne soijaperäiset kasviproteiinivalmisteet, mitkä on ollut muissa ruokakulttuureissa enemmän esimerkiksi niitä tullut Suomeen. Ja siis on Suomessakin syöty niin herne- ja papupohjaisia ruokia niin kautta aikaa. Se ei ole vaan ollut ehkä monessa paikassa edelleen syödään torstaisin hernekeittoa. Että tavallaan niin se on siitä ei oikeastaan niin että tämmöinen niin taaksepäin katsaus, niin siis esimerkiksi ilmastokeskustelun ruoan suhteen niin on oikeastaan vaan 10 vuotta vanha sanoisin. Ja mä olin ehkä 6 vuotta sitten yhdessä ruokatilaisuudessa, missä yksi kansanedustaja, silloin kansanedustaja kysyi, että kuinka moni on syönyt härkäpapua. Ja no aika moni viittasi, kuinka moni on syönyt sitä tehtyä
Voin vastata kysymykseen. 80% globaalista soijatuotannosta menee eläinten rehussa. Eli meillä on siinä, ja sitten taas valtava osa niin viljatuotantoa menee rehuun. Meillä on siinä huomattavaa tehostamisen potentiaalia, jos me niin kuin, sika syö vaikka 3 kiloa rehua ja se kasvaa 1 kilon, niin näyttää isoista tästä rehusta sopi suoraan ihmiskäyttöön sopivaa. Eli se on niin ihan valtava tehostamisen potentiaali. Ja ei se niin kuin soijan maailmasta lopuja niin suuria vaikutuksia aiheuta, jos se lataa suoraan ihmisten vuoksi. Jos syötetään eläimillä, niin edelleen on Myös yleisö alkaa pikkuhiljaa, jos sieltä nousee kättä, niin pikkuhiljaa pääsee mukaan keskusteluun tai kysymään jonkun polttavan kysymyksen, joka on askarruttanut mieltä, kun astuu tänne sisään. Ole hyvä. Joo, Tarmo Lankinen nimi ja heti oksaan tietysti tarttuu kiinni. Ja olen sitä mieltä, että se on kuitenkin aika pitkälti kauppa, joka niin päättää, että mitä nyt mainostetaan ja mihin halutaan panostaa, mitä tuodaan esille ja sitten tavallaan kuluttaja näkee sitten sen mainonnan, mitä kauppa haluaa tehdä. Ja nyt se on tietysti tällä hetkellä hyvin tämmöinen nyhtökauden painotteinen, mikä on sinänsä ihan ymmärrettävä tuote, mutta esimerkiksi näin niin pihvilihan tuottajana niin aika harvoin näkee semmoista mainontaa kaupassa, että oikeasti niin panostettaisiin pihvilihan mainontaa erillisenä tuotteena, kun se on naudanliha. Kuuluuko sinne taakse? Kuuluu. Naudanlihaa siellä myydään. Että valitettavasti täytyy sanoa ainakin itse vaan muualla Stokkaan mainoksessa näkyy myydään niin Suomessa rotukaisen pihvi. Mutta se juuri eteen pompsaa näillä niitä kuluttajavalintoja myös ohjaa hyvin pitkälti. Joo, no tätä monesti saa kaupan alan ihmisenä kuulla, että ohjaillaan ja tehdään valintoja asiakkaiden puolesta. Kyllä se vaan taas meillä se näkökulma on se, että kyllä me katsotaan ihan sitä, että mitä se asiakas haluaa ja siellä pyritään siihen sopeuttaa se meidän tarjonta ja viestintä, että mikä asiakkaita kiinnostaisi. Koitetaan tulkita ruokatrendejä ja kaikkia kysynnän muutoksia. Kuten sanoin heti alussa, niin kyllä mä näen ja me nähdään suomalaiselle pihvikarjan lihalle paljon niin hyödyntämätöntä potentiaalia ihan päivittäistavarakaupassa. Ja nyt niin kuin viimeisen parin vuoden aikana niin se niin suomalaisen naudanlihan tuotteistaminen, kaupallistaminen päivittäistavarakauppaan on mennyt eteenpäin. Me ollaan ollut siinä aktiivisesti mukana toimimassa esimerkiksi vaikka naudan tomahawk-pihvi esimerkiksi tuli toissa kesänä muistaakseni markkinoille täysin uusi tämmöinen jenkkityylinen leikkuu, tosi kiinnostava suomalaiselle kuluttajalle. Kaikki tykkää grillata ja vähän mahtailla kuinka hienot lihan kimpaleet onkaan tarjota sitten vieraille ja muuta, niin se oli meillä ihan niin kuin Prisman mainonnan kärkituotteita, vaikka on, jos nyt ihan myyntimäärää katsotaan, niin ei todellakaan se on tavallaan sen arvoa, että puhutaan siis sen takia. Eli olemme kauppana hyvin kiinnostuneita viemään myös suomalaisen pihvikarjan lihan sanomaa ja tuotteistusta eteenpäin, kun se saadaan kaupallistettua kuluttajia kiinnostavalla tavalla. Kiitos. Jos mä ehkä ihan näitä aikaisempia puheenvuoroja tai näkökulmia voin tässä kommentoida, niin ihan päällimmäinen kysymys mulla saattaa kuulostaa teistä tosi naivilta, mutta jos meillä on jotain näin erinomaista ja ainutlaatuista Suomessa, jossa on valtava potentiaali paitsi sen jalostuksen ja viennin osalta, niin mikä ihmeen takia keskustellaan siitä, että kaikista maailman vaihtoehdoista pitäisi päästä S-ryhmään tai keskoon myymään pihvilihaa? Jos niin kuin valtio panostaa myöskin elintarviketutkimukseen ja kaikkeen elintarvikevientiin, joskin se on vähän ehkä liian ohuella maininnalla hallitusohjelmassa, mutta esimerkiksi valiokunnat, kun oli nyt kaukomatkoilla keväällä, maa- ja metsätalousvaliokunta oli Kiinassa, mä olin liikenne- ja viestinnän kanssa Koreassa ja Japanissa, niin kyllä kaikissa Aasian maissa on valtava kysyntä semmoiselle laadukkaalle ja puhtaalle elintarvikkeelle, siis lihalle ja semmoisille sen jalostusarvon tuotteille, jota ehkä täällä Euroopan markkinoilla on vaikeampi saada kaupaksi. Mutta siellä on ymmärretty sen puhtauden ja laadun arvo. Nyt on kyse vain siitä, että miten politiikalla saadaan luotua sellaiset edellytykset, että sinne markkinoille ihan aidosti päästään.
Ja miksi ei Suomessa, en itsekään ymmärrä tätä, mutta useasti on ihmetelty, että miksi ei esimerkiksi ruoantuotantoon tai elintarvikevientiin kohdisteta samanlaisia tukimuotoja kuin mitä jonkun muun teollisuuden tai tuotannon alan vientiin ja vientihelpotuksiin kohdistetaan. Ja tämä liittyy nimenomaan näihin globaaleihin markkinoihin, mutta sitten taas kyllähän meillä myöskin tehdään ihan hyvää työtä mun nähdäkseni siinä, että pystyttäisiin lisäämään Suomessa sitä valkuaistuotannon omavaraisuutta ja kehitellään uusia lajikkeita. Kaikki Luomuliitto on ainakin tehnyt hyvää työtä tässä, että pystyttäisiin olemaan omavaraisempia sen kanssa, ettei sitä soijaa tarvitsisi kenellekään syöttää. Hyvä kohta. Tuohon soijakysymykseen, niin sekaus on muutakin kuin soija, ja toinen kysymys muutakin kuin soija, eli se on vain osa siitä tehostuksesta on tämä soijaproteiini, mutta siinä on käsittääkseni, ne ole ravitsemustieteen eikä fysiologi, mutta soijan se antaa koostumuksen jotakin ainutlaatuista, ja sen korvaaminen muilla proteiinilähteillä on erittäin vaikeaa. Ja nyt esimerkiksi tässä meidän niin kuin tuotantorakenteessa, yhteistyökumppanisysteemissä, niin erittäin paljon käytetään proteiinia, jotka ovat peräisin muista elintarviketeollisuuden prosesseista kuin lihanteollisuudesta. Eli panimoja ja alkoholiteollisuuden sivutuotanto on erittäin tärkeässä roolissa se proteiinilähteenä sianlihan ja sianlihan tuotannossa. Mutta sitten pihvilihan osalta, niin minä lähtisin kyllä nyt tässä niin ihan tiukasti Suomi-ratkaisu. Tämä on sen verran rajattu määrä ja Suomi on muuttumassa on muuttunut ruokamaaksi. Se muutos vuodesta 1995, jos tuosta EUsta nyt on montaa mieltä, mitä on hyötyä, mitä haittaa. Näkee niin siitä valikoimasta, joka on muun muassa SY:n tai Keskoon, suomalainen tarvitestavarakauppa tällä hetkellä meille suomalaisille on rakentanut. Se on ruokamaan valikoima tällä hetkellä. Jos sitä verrataan siihen tarjontaan, mitä oli 92 tai 3 Suomessa, niin ollaan aivan eri tilanteessa. Tämä on niin se mahdollisuus pihvilihalle ja ylipäätään niin ruoan monimuotoisuus. Siihen varmasti kuuluu nyhtökaurat ja härkimiset sun muut. Minä itse en tykkää sanasta lihan korvike, koska liha ei voi korvata. Sitten minä uskoisin korvikkeisiin, jos tulisi nauran potkan makuinen joku korvike. Se on se nauran ruho on niin ainutlaatuinen, se on erilaisia makuja, erilaisia koostumuksia. Sen käyttötarkoitukset on niin monimuotoisia. Tämä kasvisperäinen proteiini, se on yksi osa kasvisruokaa, mutta sitten on paljon muita kasviksia. Atria tekee konsernina 300 miljoonaa kiloa ruokaa vuodessa. Me tehdään erittäin paljon kasvisruokia, jossa ei ole murumurua, ei ole lihaa eikä mitään lihaperäistä. Mutta tämä lihan korvike-sana on kyllä kauhistuttava, minusta minä siitä tykkään. Sitten tuo lihan viennin avaaminen uusille markkinoille. Me on nyt Kiinan markkinaa sianlihan osalta hinkattua 10 vuotta, eikä ole saatu kauppaa. Eli tämä on erittäin pitkiä prosesseja ja tällä hetkellä se henkinen tuki ja myöskin ihan absoluuttinen tuki siihen elintarvikeviennin kehittämiseen, niin valtio tekee ne. Minä olen ihan tyytyväinen, se ei sen enempää tarkoita. Meidän on yrityksenä nämä asiat ratkottava. Meillähän on kansallinen ongelma siitä, että meidän tähän maahan tuodaan 4,5 miljardilla ruokaa ja viedään 1,5 vuodesta. Tämä tase on pienessä. Ja tämä on sellainen kysymys, joka meidän pitää ihan kunnianhimoisesti niin teollisuudessa kuin tässä koko tuotantoketjussa katsoa. Mitä pystytään tekemään, että tämä tase muuttuu paremmin. Banaanin tuottajia niistä ei tule. Meidän pitää hyväksyä nämä luonnonolosuhteet. Kyllä meidän kunnianhimo pitää nostaa siihen, mitä Suomi pystyisi tekemään. Tietysti se, että lähdetään tuonne maailmalle harjoittaa sellaista, joka ei ihan oikein osata täällä Suomessa, niin kyllä tämä kotimarkkina on se tärkeä. Se on aina kalliimpaa. Ja sitten olen itse ollut mukana edes projektissa viedä meetwurstia Kiinaan Hainan meetwurstia.
niin sit, vaikka sitä alkaisi menee, niin se määrä, sit, mitä Kiina tarvitsee, niin se on semmoinen, että eihän me nyt sitä koe-erää edes pysytä kaikista meidän Suomen aineista lähettämään sinne. Et se on kyllä siinä mielessä se volyymi maailmalla on aina niin. Sen takia se niche-markkina pitää löytääkin. Mutta haasteella niin näille kuitenkin niin viljelijöiden omistamille tai tuotteen omistamille lihataloille, niin milloin tulee se Atrian ensimmäinen lihakauppa? Vaarallinen kysymys, että tuolla vastaan. Oksa on vieressä. Saanko jatkaa? Voi tulla penaltia. Mutta se ei ole niin, että lihatalo ei uskalla perustaa kauppaa tai lihakauppaa sen takia, että kauppa ei tykkää siitä. Et kyllä se niin kuin, että joutuuko sitten koirakouluun, että sitten otetaankin HK:lta, että näin, että sitten täytyy löydä HK ja Atria yhteen ja tehdä tämmöinen valio siitä. Ja näistähän ei saa puhua, mutta näistä just pitäisi puhua, nostaa kissa pöydälle ja sitten pyyhkiä se pöytä sille kissa. Nyt on pöydällä ja sen verran pitää kommentoida tuota kauppaa. Ehkä nyt täytyy tulla varovainen, että taas ärsyttää. Halutaan myöskin turhan, että se nimittäin ei ole ihan helppoa tuo kaupankäynti. Esimerkiksi jos Atria kävi tuossa kauppaliittojen perusteella, ei minkäänlaista osaamista sitä kanssa. Ei ole meidän juttu. Ja tässä näytyy liike-elämässä tehdään valintoja, missä aiotaan olla hyviä, missä ei yritetä. Ja mä näin oikein uskoa, että meistä tuli laajemmin siihen kaupassa. Tällä on saanut kymmeniä vuosia hommaa opetella se homma. Tässä ei noista ole ihan esimerkiksi. Ei onnistu. Rautanaulaa tyyppisesti, kun me tehdään, niin kerran valmiit tuotteet, se sujuu kyllä, mutta sitten kun tulee se Highlandi tai Hereford siihen, että se niin käsitellään siihen muotoon, että tuotteistetaan, brändätään, tehdään niitä on tuotettu, niin väitän, että sekin on oma ekspertiisi, eikä se välttämättä sujuu. Niin ymmärrän kyllä tämän näkökulman näistä kotimarkkinoista, että se on tietysti lähellä ja se on helppoa. Mutta toisaalta siihen mun mielestä kyse on myös niin kuin laajemmassa mittakaavassa kotimaisen ruoan ja ruoantuotannon arvostamisesta. Että jos ei nyt puhuta esimerkiksi nimenomaan biifikarjasta tai biifilihasta, niin on meillä Suomessa aika perustavanlaatuisia vaikeuksia jo ihan lähtökohdiltaan siinä, että millä tavalla me saataisiin ihmiset arvostamaan kotimaista ruokaa ylipäätäänkin sen sijaan, että ollaan aika iso askel otettu, kun pitäisi saada niin jotain tämmöistä erityistä ja ainutlaatuista vielä arvostamaan aivan erikseen. Toisaalta myös meillä Suomessa niin meillä on talouden kasvunäkymät aika onnettomat vielä vuosia. Talousennusteiden mukaan odotellaan ehkä jotain prosentin talouskasvua ja työttömyys on korkealla eikä ainakaan mitään merkittäviä uudistuksia työmarkkinoille tai työmarkkinarakenteisiin näyttäisi olevan valitettavasti tiedossa, niin kyllä se tietysti ostovoiman kannaltakin se on aika kapea tie kulkea. Et siinä mielessä kyllä toivoisin, että valtiovalta ja politiikka tukee myös sitä, että niitä markkinoita haetaan sieltä, missä sitä rahaa on käyttää tämän tyyppisiin tuotteisiin. mikä ihan karikatottajien keskinäinen yhteistyötä, tuleeko käsitystä, että tilat tekee aika itsenäistä työtä ja aika vähän tehtiin? No nyt on tullut sellainen uusi tapa markkinoida, jonka nimi on Reko. Olette ehkä kuulleet sellaisen, joka on tuottajien osaksi myös käynnistämä tapa markkinoida sitten lihaa. Että siinä tavallaan se yhteistyö se tulee sanasta. Tietääkö joku muuten, mistä se Reko-sana tulee? Siellä on ainakin yksi. Real Konsumtion. Se on Pohjanmaalla jostain keksitty se sana. Ja näitä vaihtoehtoja tulee, tässä tehdään yhteistyötä ja sitten ainakin meidän tilalla tehdään yhteistyötä sitten ihan sillä nurmiketjulla esimerkiksi, millä tavalla ne rehut tuotetaan ja millä tavalla sitten naapuritilan kanssa toisella voi olla sitten lantavaunu ja toisella on karjavaunu, enkä vain Mikko täällä hereillä on. Niin tavallaan tämä yhteistyö, mutta silloin kun puhutaan rotuista, niin anguspihdit on maailman parhaat, ne on tosi hyviä ja sitten
Charolle on oma porukka tässä, mutta kyllä me kaikki mahdutaan Piivikarjaliittoon siinä, että tavallaan no pidin siitä, kun sanoin, että syökää vähemmän lihaa, mutta silloin kun syötte, niin syökää piivilihaa. Tämähän on se slogan, mikä pitää olla. Kyllä. Siellä oli teille. Matti Hanola Saloisesta yrityksestä. Täällä on korostettu kovin vähän sitä, että mitä ne piivikarja syö. Soijalla ei ole juuri mitään tekemistä piivilihan tuotannossa. Se käyttää emolihan käyttää laidunta, luorerehu ja kuivaheitä. Joskus joku antaa jauhoa, mutta se ei ole välttämättä, jos on kunnon rehu. Soijaa saattaa olla jossain lasissa rehussa tai jossain tiivistessä hiukan. Paras valkoinen nauroille on yksi rooli, jota ne syövät, jos tarvii valkoista täydennystä ja kasvavat vielä, jos tarvii. Sitten on api on tietysti valtavan hyvä valkoista. Ja härkäkapulilta nyt viljellään monen tilalla, niin se sopii myös nauroille, sopii sijoille erikoisesti hyvin. Vahvalla sijajalosteella voi todeta tällaista tehdä. Niin, että soijaa tarvitaan tässä piivikarjan lihantuotannossa maailmanmarkkinoilla, niin juttumarkkinoilla. Me ei tulla paljon aikaa. Sitten oli sulle Joo, Jari Kauhanen ja jatkan tästä nurmin palkkokasvukeskustelusta, kun piivikarja on nimenomaan, että se hyödyttää sellaisia peltoalueita ja sellaisia laidunalueita, jossa ei voi sitä härkäpapua eikä viljaa kasvattaa ja meidän vesi olemassa. Ja sitten yksi tärkeä kysymys, joka on otettava myös huomioon, että missä myö ruokavarastoilla, että ruoan hävikki on suurin ongelma. Se on kaupassa ongelma, se on koko tässä ketjussa. Ruokaa edullisinta varastoida naha-alla, Juha tietää sen. Ja nahassa se varastoituu niin tosi pitkä ajan, että jos me oltaisiin pelkästään sen härkäpavun ja näiden varassa, niin meille tulisi nälkä. Ja kriisien aikana niin liha on parasti turva niin myös niin huoltovarmuuden kannalta. Se on jätetty keskustelussa niin taustalla. Meille tulisi maailmanlaajuisesti niin nälkä ihmisille, jos meillä ei olisi eläinperäistä niin ruokaa olemassa. Jussi Nikola varmaan tässä puheenjohtaja. Joo, kiitos. Siis olen niin samaa mieltä näiden kahden yleisen puheenvuoron kanssa, että se on niin kuin soijan osalta, niin viittasin siinä siipikarja ja sika. Kyllä se on ihan tiedossa, ettei niin kuin nautaketju juurikaan soijaa Suomessa käy. Ja niin kuin, siinä se erityisesti se lihakarjan niin kuin erinomaisuus on siinä, että se pystyy käyttämään niitä niitä niin kuin tavallaan köyhimpiä laitumia ehkäpä, varsinkin jos sellaiset oikeat roukut, niin missä saadaan sitten luonnonlaitumilla ja perheympäristössä saadaan niitä tosiaan monimuotoisuushyötyjä siitä laidunnuksesta, mitä ei muuten saada. Ja ehdottomasti niin kuin liha on osa sitä semmoista kestävän maatalouden visioa. Ei siitä ole kyse, että pitäisi päästä lihan kulutuksesta kokonaan pois. Että siinä pitää olla niin kuin fiksu minkälaista ja missä. Ja niin kuin todettu, Suomessa on monia hyviä ominaisuuksia sen suhteen, että on niitä alueita, joilla ei pysty sitä ihmisravinnoksi kelpaavaa ruokaa tuottamaan, ja se todennäköisesti sitten saattaa sopia laitumiksi. Ja globaalistikin niitä sen tyyppisiä laidunalueita on ihan niin kohtuullinen määrä. Mutta kysymys on siitä, että kun kuitenkaan sitä maata Suomessakaan ja globaalistikaan ei ole tämän touhun jatkamiseksi niin tavallaan samalla tasolla, tai se on niin kuin se, että me 2 miljardia lisää ihmistä maapallolle, siis joka päivä suurin piirtein Jyväskylän verran porukkaa lisää maapallolla, jotka tarvitsisi syömistä. Ja sitten toisaalta myös se 2 miljardia keskiluokkaista kuluttajaa lisää osallista valtiossa, niin jotka alueella on niin tavallaan meidän pitää myös päästä siinä kokonaislihan kulutuksessa alhaisemmalle tasolle. Ja sitten jos katsotaan vielä esimerkiksi ilmastopolitiikkaa, niin mitä maatalouden päästövähennystavoitteisiin tulee, niin siellä on isoja haasteita, koska se niin kuin nauta pysyy nautana ja sika pysyy sikana, niin on vaikea niin kuin yhtäkkiä niin kuin
dekarbonisoida, niin kuin pystytään tavallaan energiajärjestelmän ja liikennekin teknologisin keinoin paljon tekemään. Ja sitten tästä kun mennään 20 vuotta eteenpäin, niin jos tällä hetkellä kaikillensa maatalouden osuus Suomen kasvihuonekaasupäästöistä on 20%, liikenne ja teollisuus ja energia pienentää absoluuttisesti päästöjä koko ajan. Maatalous ei ole sieltä toistaiseksi ihan hirveän hyvin pystynyt tekemään. Mun veikkaus on, että katseet tulee kohdistua yhä enemmän maatalouteen. Ja siellä on osaratkaisuna paremmat viljelytekniikat, mahdollisesti parempi tuottavuus ja kaikki tämmöisiä asioita, mitä ala tekee niin kovaa vauhtia. Mutta siellä on myös ne kulutusvalinnat yhtenä osana. Ja sitten me tullaan kysymyksiä siitä, että no mitä kohtaa siellä on niinku fiksuin pienentää. No varmaan niitä kaikista kestämättömimpiä ja niitä joilla ei ole esimerkiksi niitä hyötyjä kuin mahdollisesti sitten suomalaisella perinlaitumilla ja on-laitumilla lainatavalla pihtikaisella. Esimerkiksi mä luulen, että tässä salissa ei ihan hirveästi tule vastaväitteitä, jos mä niin sanon vaikka niin jonkun ulkomaalaiset niin sika- ja siipikarja. Jos niitä myytäisiin Suomessa vähemmän, niin mä en tiedä vastuuko kukaan. Mutta tavallaan, että siinä on niin kuin, sanotaan, että mä näen niin supistuvan, ihan selvästi supistuvan markkinan, niin kuin se on ihan ilmiselvää, mutta sitten meillä on niin tiettyjä segmenttejä, mä epäilen varmaan, että menee ihan hyvin, mutta se kysymys on, että mistä se lähtee se kulutus pois. Ja siinä sitten niin esimerkiksi just Hallia tehnyt jo kasvisruokia, pystyy lisäämään vielä tarjontaa ja tuomaan ehkä vielä parempia tuotteita. Ja kauppakin niin pystyy sitten sillä myös, mitä mainostaa ja mitä tarjoaa, tai onko se esimerkiksi nimenomaalainen jauhelihana tarjoamassa ja onko se niin sen sisäänheittotuote sinne kauppoihin. Tavallaan, niin kuin, onko se, niin se liha sisäänheittotuote kauppoihin, en tiedä, mutta niin tavallaan niin siinä on sellaisia kysymyksiä, jotka vaikuttaa myös siihen, että mitä ihmistä kuluttaa kiinnostaa, jotka kuluttaa valitsee. Se on jauhelihana, mikä on tarjouksessa ja mikä on aika usein tarjouksessa. Ja sitten yksi kysymys on myös niin julkisesti järjestetty polttailu. Niin me tehtiin alkuvuodesta tuli ulos tämmöinen kouluruokaselvitys, ja me otettiin 10 suurimman kaupungin tarjoamalla kouluruokaa lapsille ja verrattiin sitä ravitsemussuosituksiin. Kävi ilmi, että joka toisessa kaupungissa lapset sai terveyssuosituksiin nähden liikaa punaista lihaa ja lihatuotteita. Eli tavallaan kysymys on myös sitten niin tämmöisestä suunnasta. Meillä on kannattaa. Joo. Tuossa tuohon lyhyen vastauksen, että esimerkiksi S-ryhmän myymästä naudanlihasta 98% on suomalaista, että ollaan aika vahvasti kotimaisuuden puolella. Sitten piti kommentoimaan niin sitä, kun kerroit tuosta ja yleensä kommentoitiin kotimaisen pihtikaislihan tuotannon ympäristöystävällisyydestä ja verrattuna ulkomaihin, niin sitähän viestiä pitäisi saada kuluttajalle asti, että pahimmillaan käy niin, että kuluttaja katsoo joku jenkkidokumentti, missä sitten tehdään maailman taulukuvia, naudanlihan syöminen tappaa maailman, niin se ei koske. Sama juttu sitten sitä suomalaista pihtikaislihan lihaa. No sitten vielä teki mieli kommentoida tällä viennin sisämarkkina-asiaa, eli todella korostan sitä, että nämä ison kasvupotentiaalin ihan Suomen rajojen sisällä pihtikaislihan lihalle, sitä voitaisiin myydä moninkertaisesti nykyiseen verrattuna. Retoriikit, kaikki muut on tosi hienoja juttuja, niitä kannattaa kehittää eteenpäin. Mutta haastaisin kyllä myös niin pienimuotoisemmankin tuotannon ja jalostuksen siihen, että sinne vaan koputtelemaan ruokakaupan ovelle ja miettiin, että saataisiko siitä jonkunlainen yhteistyö käyntiin. Ja mekin ajetaan koko ajan erilaisia toimintatapoja, miten voitaisiin saada kuluttajia tuotteita myyntiä. Esimerkiksi pääkaupunkiseudulla meillä on tällä hetkellä pilotoinnissa malli, jossa Uuskoorin luomuliitty lihaa, Saroleen lihaa, ihminen saa kun S-ryhmän verkkokaupasta tilaa ruokaa, niin saa tilamyynnin yhdistettyä tämmöisen kaupan logistiikkaan, niin tämmöisiä kaikkia malleja Joo, Jussi puhuu ihan viisaat tavalla niin liittyen tähän globaaliin ilmastokysymykseen, mutta mä en olisi ihan laittanut ihan tuotetulle ja Suomen rajoille vielä. Mutta mä haluaisin siihen tuoda esiin, että tavallaan jos meillä olisi globaalisti jonkinlainen niin päästöhinnattuomekanismi,
niin, että niin, tuotantoketjun pääsy tulisi näkyviin tuossa, niin totta kai se vaihtaa sitä hintapistettä ja niin sitä suhteellista hintaeroa paljon ulkomaisen tuotannon ja kotimaisen laadukkaan ja vähäpäästöisen tuotannon välillä. Ja sitten tämä on ehkä sellainen argumentti, että meidän tuottajien pystyy enemmän tuomaan esiin markkinoille. Että se on ympäristöystävällistä, laadukasta, lähellä tuotettua. Ja sitten jos lähdetään miettimään sitä, että niitä lähtisi viemään se ulkomaille, niin totta kai eksotiikkaa tuoda esiin siinä, että nämä on se ruoka, mikä on kasvanut keskiyön aurinkossa Suomessa ja puhtaissa olosuhteissa ja näin poispäin. Nämä on sellaisia asioita, mitä meidän täytyisi miettiä siinä niin tuotantoketjun oikeastaan niin positiivisessa kanssa. Et kun ulkomaan tulee tosi voimakas kilpailu, etenkin nyt kun Venäjän tuotantorajoitteet on käynnissä, niin puskilihan osalta, niin se mitä meidän täytyisi vastineeksi tehdä siinä, kun meidän kustannusrakenne ja kasvukausen on mitä on, niin meidän täytyisi nimenomaan meidän tuotannossa lähteä hakemaan sitä niin korkeampaa hintapistettä, että tämän sitä niin suurempaa lisäarvoa. Ja se näistä tuotteista, ja sitten samoin kun me pystytään tekemään vielä teknologiaa ja tuotantotapojen ja niiden uusien menetelmien kanssa, niin sitten me ruvetaan oikeasti olla siinä niin pisteessä, että tämä toimiala alkaa lähestyä sellaista niin riittävää kannattavuuspistettä, että on niin elinvoimainen kohti tulevaisuudessa tai kohti tulevaisuutta, ja sitten meillä Suomessa mitään. Tästä on hyvä jatkaa. Haluan vaan sanoa, että meidän tuotteet pitää olla ylpeitä siitä, mitä me tuotetaan ja sitä piikikarjasta ja sitä kautta sitten jos se muuta, niin tuodaan se itse markkinoilla. Siitä. Kiitos omalta osaltaan. Näin on just tapahtunut, että ainakin yksi hyvä lähtökohta on se, että aika harvoin oikeasti näkee sellaista mainostaa, että mennymme ulkomailla. Eli lähtökohtaisesti kotimaisia kysynnällä imagonäkökulmasta on erikoisesti. Kiitoksia kaikille osallisille. Tultiin lujasti aika nopeasti. Kiitos muutamille kysymyksille. Joku kysymys jäi kuulematta, mutta mä pelkään, että viime on tuossa seuraava tunnin vuokrasta. Kiitos.